Pojat, missä sit mennään? Mitä on tapahtunut? Mitä? Selitä nyt. Missä mennään? Missä mennään? Kerro sitä rumpalina, että mitä on tehty. Kerro sitä, että miten rummut on mennyt. Missä mennään sanatusten kanssa? Versessä. Versessä? Joo. Ja rakkautta ja kuolema on luvassa taas. Tästä tulee hauska, että Ville tulee tänne kello 6 ja mä opetan sille nämä sanat. Ville demonstroi. Demonstroi. Musta kalvo. Läpinäkyvä kalvo. Mutta hätä vielä. Musta. Läpinäkyvä. Kyllä. Et enää mitä. Näkyy minä. Sinä. Okei. Ollaan vähän myöhässä. Hyvä huomio. Paina sitä nappia. Mistä satanaa? Luotanpaan uskoin rapinaan. Porukoinen turvaan. Tätä ikkujuudetaan alaan. Tuli kohdin kaitsipaan aivoja tuotimaan. Joka pakinen ja pihän katoa. Tällä rikkoa suoretaan. Siis kuuman raitäkään sulun tuojaan. Mitä joo? Aikuen sokeutumaan. Mun itseni. Minä jotenkin oikeesti hirveen suvittais kävellä taas 2 kilometriä. Jokin ihan väärään suuntaan. Ihan niinku suoraan sanottuna. Musta voisi olla ihan hauskaa. Tilanne on se, että Elmeri luotti Santerin intuitioon täysin. Parikilsaa käveltiin varmaan vähän väärään suuntaan. Ihan väärään suuntaan. Niin. Niin viimeinen kerta, kun mä lähden suunnassa yhtään mihinkään.